Terävä kuivain ja kuivainmoppi on älyttömän hyvä kuivana irto liaan, roskan ja pölyn keräämisessä. Sillä saa tosi nopeasti otettua esimerkiksi tämän keittiön lattian. Ja kun tämä on tämmöinen kapia, niin sillä pystyy hyvin ottamaan listanpäälliset. Sieltä monesti jääpi pyyhkimättä, niin tällä on tälleen kätevä pyyhkästä ja saapi sitten listatkin puhtaaksi. Tässä mopissa on tommonen etutukka ja sillä on toi irtoroska hyvä ohjata tonne pois siivotulta alueelta. Tämän säätövarren ansiosta, kun lähdetään pyyhkiin noita pöydän alusia, niin nostetaan varresta pituutta, ettei tarvitse kumarrella ja kykkiä sinne pöydän alle niitä roskia keräämään. Ergonomia on mulle tärkeä siivoustyössä, että kädet on tosi kovilla ja hartiat ei nouse, kun siivotaan näitä lattioita. Lisäksi pidetään huoli siitä, että selkä pysyy mahdollisimman suorana. Ja kaikkein paras tässä mopatessa on, että pystyisi pitämään työvälinettä mahdollisimman lähellä vartaloa. Pöydän alta se ei onnistu. Sieltä joutuu vähän kauempaa pyyhkäsemään. Ja tälleen näin työnnetään irtoroska pois.